mä en ymmärrä, mihin sä pyrit täällä. No kannattaa pitää turpa kiinni, sönkkö. Tajutko sä, miten säälittävältä sä kuulostat? Sä olet ihan yhtä hullu kuin ennenkin. Ai niinkö? Mä kun kuvittelin, että susta olisi oikein kipakin tavata omaa rakasta veljestä pitkästä aikaa. Sä et ole yhtään mitään. Housut ja kengät pois! Italialainen, mitä me ollaan ennenkin joutu pizzan kanssa. Ai.